Y son aquí a apertura. Että se ei pitäisi koulutusta tärkeänä, päinvastoin. Tuleva opetusministeri, kokoomuksen Sanni Grahn-Laasonen, on sanonut, että koulutus on yksi tällainen muutos, jossa yliopistoissa tehtävää tutkimusta ja opetusta ohjaa entistä enemmän siitä saatava mahdollinen enemmän sen mukaan, mitkä aineet on houkuttelevimpia ulkopuolisille rahoittajille. Kuumottavintaille, jossa tarjotaan mahdollisuus kohdentaa yli 10 000 euron lahjoitukset haluamalleen koulutusalalle. Viime vuosina yliopistoissa tuotteita shoppailevia asiakkaita sen sijaan, että me oltaisiin osa koulutusyhteisöä, joka yhdessä määrittelee, mitä koulutuksen tulisi olla. Uuden hallituksen ehdotus lukukausimaksujen käyttöönotosta EU- ja etämaiden ulkopuolelta tuleville opiskelijoille sopii myös mainiosti tähän ideologiaan. Tämä ehdotus on osa pitkää, viime vuosikymmenen puoltaan. Siinä yritysmaailmasta pöllityssä paskapuheesta, innovaatioista, edelläkävijyydestä, visioista, rekrytoinnista, profiloinnista, ketteryydestä, riskien hallinnasta. Mielenosoituksen syy varmaan päivittyy. Ehkä me ollaan täällä vastustamassa silloisen hallituksen suunnittelemia kaikille käyttöön otettavia yliopistojen lukukausimaksuja. Mä en ainakaan halua olla jatkuvasti tässä samassa tilanteessa. Sen sijaan, että me jatkuvasti reagoitaisiin meidän toimeentuloon ja opiskelumahdollisuuksiin kohdistuviin uhkiin, mä toivon, että opiskelijoista viimeinkin muodostuisi sellainen voi. Miten paljon teitä on. Ja teitä on paljon, se on ihan valtavan hienoa. Mä jatkan hyvin samoista teemoista kuin Niia, mutta yliopistossa työskentelevän henkilön näkökulmasta. Yliopistojen tehtävä ei ole tuottaa yhteiskuntaan hyödyllisiä koneenosia, vaan laaja-alaisia toimijoita, jotka myös osaavat ja uskaltavat kysyä juurikaan konkreettisia tuloksia. Jotain on nyt siis tehtävä toisin. Olennaista on, että emme voi poteroitua yksittäisiksi ja erillisiksi kamppailuiksi, vaan meidän tulee rakentaa laajaa yhteisrintamaa yliopistojen toimimaan yhdessä paikallisesti ja maanlaajuisesti. Puhumalla tai toisin toimimalla rapauttaisimme omia työmahdollisuuksiamme. Nämä ovat nimittäin niitä syitä, jotka ovat pitkälti yliopistojen nykyisen ahdingon taustalla. Esimerkiksi lakkoilut, valtaukset ja julkaisu- sekä valmistumisjäädytykset. Ne ovat kuitenkin vain välineitä luoda lisää tilaa toiminnalle ja sellaisena ponnahduslautoja nykyistä autonomisemman, vapaamman sekä tiedollisesti ja tutkimuksellisesti rikkaamman yliopiston rakentamiseksi. Yliopistoa sellaisena kuin se on nyt, tai palauttaa jotakin mennyttä. Tavoitteemme on rakentaa uutta, eli demokraattisesti. Suoraan tuolta Kultarannasta, jossa puhutaan Suomen tulevaisuudesta, ja hänellä on terveisiä. Moi. Mä olin tänään Kultarannassa, kun presidentti oli kutsunut sinne paljon lähinnä keski-ikäisiä miehiä puhumaan siitä, että mitä Suomelle pitää tehdä. Oli siellä vähän muitakin, mutta valtaosa oli keski-ikäisiä miehiä, jotka puhuu siitä, että meidän on uudistuttava ja muututtava. Ja mulle heräs vaan yksi kysymys siitä, kun he puhuu kovasti siitä, että tällainen pöhöttynyt hyvinvointivaltio on kauhean ikävä asia ja nyt pitää innokkaasti uudistua ja muuttua. Niin mulla heräs ääne mielessäni kysymys, että onko todellakin koulutuksesta, koulutuksen tasa-arvosta, nuorten tulevaisuudesta ja lapsista leikkaaminen jotain uudistumista? Meillä oli sekä valtaa toteuttaa lupauksensa ja mikään ei ollut muuttunut siitä, kun ne lupaukset tehtiin. Ja siinä mielessä tämä koulutuslupauksen
lupauksen pettäminen ja rikkominen on Suomen poliittisessa historiassa poikkeuksellisen härkäilemätön vaalilupauksen syöminen. Ja toivon, että tähän jää kaikkien meidän muistiin, kun me pohditaan sitä, miten monella tavalla vaalilupauksia voi rikkoa. No, tämä kuulostaa...